Semmonen kappale löytyi tästä mahtavasta opuksesta, jonka lainasin kirjastosta. Pat Metheny Songbook vuodelta 1999. Tässä on kaikki tuotanto vuoteen 1999 asti, muun muassa tämä mahtava Going Ahead. Ja mahtava sinne yksi ihan mahtava sävelvirhekin, tai sointuvirhekin, mutta sitä se on minun elämässäni. Tää on mahtavaa. Tää on niin hauskaa opetella kappaletta tällaisesta nuotista, jossa on soinut ja sitten vaan toi melodia. Kun kitaran soitos kuitenkin, jos haluaa soittaa sekä sointuja että melodiaa, niin on ihan mahdotonta kuvitella soittamansa kaikkia soinnun säveliä aina. Niin sit pitää niinku valita, että missä hyödyntää vapaita kieliä. Ja tää on kyllä hieno kappale siitä, että tässä on niin paljon paikkoja, joissa voi vaan hyödyntää vapaita kieliä. Niin kuin esimerkiksi soittaa vaan G-duuria niin, että siinä on vaan noin 3 vapaata kieltä. Tossa sitten tietysti E-mollikin menee tällä samalla. Ja tietysti tässä on tääkin paikka, jossa voi. Ihana. Siinäkin tuli. Ja sitten tulee tää ihana kromaattinen kulku, missä oikeastaan mä soitan kaikki sävelet vaan. Käytän vaan alinta E-kieltä ja sitten näitä D, G ja H-kieliä tai B-kieliä. Ja niin edespäin. Täällä on kaikkea muutakin semmoista, mitä mä oon kuunnellut siis yli 20 vuotta, ihan varmasti helposti yli 20 vuotta, mutta jotenkin en ole koskaan lähtenyt ainakaan tosissani soittamaan. Täällä on näitä kaikkia mahtavia 70-luvun klassikoitakin, niin kuin esimerkiksi vaikka, missä täällä on tuolla, sivu 15, Bright Size Life. Ja niin edespäin. Ja sitten tietty no se on jossain muualla tää Unity Village, joka on tää hyvin hämmentävä melodia, jota mä en koskaan opetellut, joka oikein piti nuoteista opetella, mutta sitten kun sen opettelee nuoteista, niin sitten se ja tietysti vaikka mitä muutakin. Tää on kyllä just semmonen, mikä tekisi oikein mieli omistaa. Mutta ei siinä auta muu kuin palauttaa ja toivoa, että jollakin muullekin on tälle käyttöä. Ai että, mä haluaisin soittaa näitä vaikka kuinka, mutta eiköhän tää kuitenkin ollut tässä tältä erää. Muistakaa etsiä kirjastosta. Jotakin sieltä saattaa löytyä vaikka mitä. Kiitos.